hieman ostosvideota. Ja tuossa on Sebastian. Ja aloitetaan tota vaikka tästä. Au. Eli mä oon ostanut tämmösen Scalenders korttirasian. Ja ennestähän mulla oli näitä jo yksi. Tämän näköinen. Tämmönen. Ja näitä on 4 erilaista. Ja täällä on näitä kortteja ja sitten yksi erikoiskortti ylämässä. Eli tosiaan siellä on tämmönen pino näitä kortteja. Ja mä en nyt erikseen näitä jaksa alkaa näyttelemään. Mut tässä on tää limited editioni. Mä en nyt jaksa tarkistaa, että tuliko tässä rasiassa sama limited editioni kuin tässä rasiassa. Mä olin laiska. Mä ehkä joskus tarkistan asian, mutta en nyt. Joo. Ja sitten Punaisen ristin konttitorilta mä löysin itselleni tämmösen tosi sepän pehmolelun, joka oli ihan pakko ostaa mukaan, koska halpa. Ja Sebastian, ei saa! Anka itkee! Ilkeä! Ja yhden mun kaverilla oli tämmönen, kun mä olin lapsi. Mä silloin itse asiassa lapsena halusin tämmösen, mutta mä en koskaan tämmöstä tullut mistään hommattua. Ja nyt muusit on tämmönen. Tää on oikeesti sairaansöpö. Se simmu. Ja samasta paikasta mä ostin itselleni myös tämmösen Jurassic Park-lasin. Ja tää on nyt vähän märkä, täällä oli hintalappu tossa sisällä, niin mä liotin sitä, että se lappu lähtee irti. Hei. Ihan pakko. Just. Mut joo, eli tämmönen. Ja sitten tuli ostettu tämmönen kynttilä. Mä en oo ihan varma missä mä tätä poltan, koska Sebastian, Luna jättää kynttilät rauhaan, mutta mä en usko, että toi jättää. Ja tää tosiaan vaihtaa väriä. Ja sitten viimeisenä, vaan ei vähäisempänä, ei kun ei olekaan viimeisenä vielä. Nostin crossitsuja. Kolme näitä. Ja nää on 12, 11 ja 10. Ja ne, ketkä ei tiennyt, niin toi hörmylä sai nimensä Kurositsujista. Se on se Sebastian, on se demoni. Mä unohdin, mihin mä jäin, kun mun piti välillä käydä tuolla olkkarin puolella. Tai anyway, niin tosiaan 3 Kurositsujimangaa. Ja sitten viimeisenä vaan ei vähäisimpänä, niin Weed 38. Sebastian, mitä sinä teet?